21.22. Ensimmäinen video CSGOsta. Case opening. Mulla on tässä muutama laatikko. Ja tosiaan 44 voittoa. Kultama master. Aloitetaan tällä. Siitä lähtee ensimmäinen. Tarrakapsille taustin, koska... White Steel Antique. No, oikeastaan tästä seuraava. Katsotaan mitä tulee. Easy peasy. Lemon. Jos tosta katsotaan. Te ette näe tätä, mutta... Hinta on semmonen... euro. Easy peasy lemon tuolla ja... Tämä on... Lähelle euroa. Ei mitään huono, ei huono. No sitten meillä on... Tuosta yksi Operation Phoenix case. Tuota me haetaan, tai ihan mitä vaan näistä. Siellä se meni EVP-asemaan. Mistä kerrotte meille? Parempi kuin ei mitään. Mikä se on? Sisään ajettu. Avata tästä kirjoaseen laatikko. Five-seven monkey. Tämä apina. Roiskauskyvä. Mitä tulee? Ei. Eikö sitten yhtä parempaa? Ei. What the fuck you are doing? Mitä täältä tuli? Kenttäkokeilu. Mulla on tämmönen stat track. Avataan sitten tuosta tämmönen. Täällä on sellainen aika hyvä kamaa. Jos nyt tulisi jotain muuta kuin... Ei. No ei ainakaan tässä yhtään skiniä, että... Kohtuu hieno, onsko mikä on... Laatutaso. No, aukastaa sitten operaatio breakout läpi, mutta tulos aika vartti. Pysä, yes. Vesi. Näyttäis aika hyvältä kunnolta. Kenttäkokeilu. Kenttäkokeiltu. Katsotaan pahin. Hinta on euro. No. Vaatan tosta yksi. Voidaan breakout. Mitä tulee? Ois antanut edes pulssi. Negative maasto. Noi mikä on kovin vörtti. Laitetaan tuosta breakoutti. Sureksi. Sureksi olisi kyllä kova sana, mutta... Ei, kun uutoo tästä urbaniukka. Täällä ei mitään urbania. Sieltä lähtee jotain. Antais nyt P90. Mä haluan... Ui. Ei. Ne oli sitten siinä melkeinpä kohta. Mennä tuohon. Siinä ne vaan pyörii mukomaat. Mukomaat pyörii siinä. No onko tää parempi kuin se mun nykyinen ponssitikoi? Katotaanpa. Vähän käytetty. Kenttäkokeilu. Enää muutama keissi jäljellä. Antais ees ton pulssin. Tämä taitaa olla viimeinen. Täyttä paska. Niinpä tietenkin. Siinä oli kaikki. Tuo me saatiin. J.
Joo. Entä jos tehtäis... Tuosta jos... Jos me laitettais nyt vaikka... Tuo... Tuo... Eiku hetkinen. Mä laittais tuo, tuo ja tuo. Hetkinen, mitä meillä on vähän käytetty suoraan tehdä, suoraan tehtävä. Vielä tarttais niinku 4. Tää oikeestaan tuo joutais, tuo joutais. Ei. Pystyä siihen. No, se olisi tällä kertaa siinä. Moro.